Ihmisen vaikutukset maapallolla ovat katastrofaalisella tavalla kasvaneet viimeisen muutaman vuosikymmenen aikana. 522 tiedemiestä ympäri maapallon vaativat välittömiä toimia ylikansoituksen ja ylikulutuksen hillitsemiseksi. Ovat kirjoittaneet konsensusraportin nimeltään Scientific Consensus on Maintaining Humanity's Life Support System in the 21st Century. Tästä huolimatta kaikkialla maapallolla puhutaan edelleen talouskasvusta, kulutuskulttuurista, kertakäyttöisyydestä, massamuutoista, luonnontilan raivaamista ihmisen käyttöön. Haluan esittää vaihtoehdon. Perustan säätiön, joka tutkii ja analysoi globaalien ongelmien syitä ja pyrkii löytämään ratkaisuja näiden ratkaisemiseksi globaalisti. Tällaisia ongelmia ovat muun muassa ylikansoitus, ilmaston lämpeneminen, saastuminen, kalakantojen romahdukset, massiiviset lajien sukupuutot, ydinsodan uhka, tehokkuus ja jatkuva talouskasvu. Säätiö on nimeltään Planeettavaltio-säätiö. Planeettavaltio on utopia, jossa ihmisen toimia, joilla on globaaleita vaikutuksia, kontrolloidaan globaaleilla lailla ja näitä myös globaalisti valvotaan. Vaikka tämmöinen valtio-utopia, niin Planeettavaltio-säätiö ei ole utopia. Globaaleiden ongelmien ratkaisuja on mahdollista analysoida välittömästi. On tärkeää huomata, että säätiön perustaminen ei riitä. Jokaisen ihmisen velvollisuus on puolustaa maapalloa. Maapallo tarvitsee myös sinua. Joka hetki voimme arkipäivän teoissa tai ajattelutavoissa ottaa huomioon maapallon tilanteen ja toimia maapallon parhaaksi. Mikäli et ole vielä aloittanut, voit aloittaa maapallon puolustamisen nyt. Muutama ohje. Et koskaan luovuta. Toimit joka hetki. Et halua, että kukaan vahingoittaa ainutlaatuista ja uskomattoman kaunista maapalloa ja sen elämää. Ja vastustat rauhanomaisesti kaikkia, jotka näin toimivat. Tervetuloa kaikille globaalilaki, ulko- ja mahdollisuus. Onko monikulttuurinen arvokas tilaisuuteen. Eli meillä on täällä mahtavia alustusvuoroja, alustajia. Täällä on Eero Paloheimo, sitten Harriet Lonta ja monta muuta hienoa alustajaa. Eli pistetään meidät aplodit tässä alussa. Toissa yönä näin semmoista erikoista untoa. Tai se ei ole varsinkin menee. Joo. Nimittäin kun mä oon aina tavallaan ajatellut sillä tavalla, että tai jotka minut tuntee esimerkiksi lapsuudesta, niin sanotaan, että tämmöinen epäoikeudenmukaisuus on niin kuin, ja tämmöinen niin kuin valheellisuus tai epäoikeudenmukaisuus, niin se on jotenkin mulle tosi niin kuin, mä oon aina niin kuin mietänyt semmoisen niin kuin totuuden ja oikeudenmukaisuuden ikään kuin puolustamisen, minkä kautta mä niin kuin olen rakentanut näitä omia ajatuksia niin tärkeäksi. Ja siinä on paha dilemma, nimittäin tässä totuuden puhumisessa. Nimittäin siinä on semmoinen ongelma, että jokainen voi muuten miettiä sitten tätä ratkaisua, miten tämä ratkaisee. Mä annan tähän pienen hetken aikaa, eli mikä mulla olisi tuossa unessa omasta mielestäni yksinkertaisella tasolla ratkaisu. Eli siis totuudessahan nyt on tämmöinen niin kuin ongelma, että niin kuin kaikki tietää, että missä vaiheessa pitää sanoa niin kuin tämmöinen niin sanottu valkoinen valhe tai tämä tyyppinen, että jos joku tämmöinen klassinen esimerkki, että niin vaikka joku ihminen juoksee pakoon ja pakenee jonnekin ja sitten joku rosvojoukko seuraa ja pitääkö puhua niin kuin ikään kuin totta tästä, että missä se valehdellaanko, että tämä pakenija meni johonkin toiseen suuntaan, koska silloin hän valehtelee. Että mikä se on niin kuin sen totuuden ja valheen niin kuin tämmöinen, miten voi erottaa sen, että milloin se ikään kuin se totuuden
milloin voi valehdella esimerkiksi tai tämän tyyppinen asia. Se ratkaisu oli tavallaan siinä unessa oli niin kuin ikään kuin tämä, että se kysymys onkin nyt merkityksellinen eikä se vastaus. Siis jossa, että tuossa oli nyt, että miten vastataan, että se on niin kuin siinä tässä mulla se tuli niin näin, että on niin kuin tosi ja valhe, mitkä on nämä niin kuin kiistakumppanit. Eli sä voit valehdella, että tuossa ei ole tietokonetta, tai siis jotain sanoa tällaisia, mitkä on ihan selkeästi, että tottahan on, että pöytä on tässä, tämä on niin kuin totuus. Mutta se on niin kuin tosiasia. Mutta sitten niin kuin totuus on tavallaan jotain semmoista, mikä on just tällaista, niin kuin mikä sen oman niin kuin, tämmöisen, että se ikään kuin rakentaa parempaa maailmaa, mutta että siinä on just nämä, että se on niin kuin harmoninen tai että se on tällainen, se on eri asia kuin se tosi ja valhe. Ja nyt sitten se tässä idea oli niin kuin tämä, että se kysymys on, jos se kysymys on ikään kuin valheellinen, niin silloin se totuudenmukainen vastaus on valhe. Mutta jos se kysymys on ikään kuin totuudenmukainen, niin silloin siihen vastataan todella. Tämmöinen oli niin kuin se unessa nyt se visio vaan. Eli valheellinen kysymys on semmoinen, että jos on esimerkiksi joku haluaa niin vaikka udella sun elämästä ja jollain tavalla niin kuin, ikään kuin vähän niin kuin vaikka hyväksikäyttää sinua, että hän haluaa tietää jotain sulta, mutta hänellä ei ole siihen sellaista oikeutta tietää mitään sun yksityisasioita esimerkiksi. Silloin sä voit valehdella, koska se kysymys on ikään kuin valheellinen kysymys jo. Se ei niin kuin... Okei, niin siitä mun pitää vähän sanoa tästä. Eli siis mun niin kuin, nyt koko tämän jutun tarkoituksena on oikeastaan niin kuin, kerätä lisää kokemusta ja tietoa ja tämmöisiä näkemyksiä siitä, että miten mä voisin perustaa tämmöisen säätiön, joka tutkii niin sanotusti maailman rauhaa, mutta se mikä se mulla tässä on ajatuksena on tällainen globaalia lakia tutkiva säätiö, ja mä oon nimittänyt sen planeettavaltiosäätiöksi, koska mä en tiedä sille oikeastaan parempaa nimeä. Ja siis Einstein esimerkiksi aikoinaan puhui World Governmentista, ja Eero Paloheimo ymmärtääkseni on puhunut World Governmentista aikoinaan. Ja siis ajatuksena mulla on se, että globaaleja ongelmia ei voi ratkaista muuta kuin globaalilla lailla. Ja sen saamiseksi täytyy olla planeettavaltio, ja nyt sitten mä oon niin siinä vaiheessa, että mä haluan perustaa tämmöisen säätiön, mikä tutkii sitä, miten se planeettavaltio on mahdollista perustaa, vaikka maailmassa on monia muita tämmöisiä tahoja, mitkä tutkii tällaista asiaa. Niin tää on niin se globaali laki, uhkaava mahdollisuus, koska nyt sitten jotkut voi olla sitä mieltä, että tämmöinen globaali laki on joku tämmöinen one world government-tyyppinen, esimerkiksi täysin joidenkin ihmisten kontrolloima, missä sitten voi olla aivan päinvastainen niin visio, että siinä onkin muutamien ihmisen kontrolloimana sitä koko ihmiskunta, kun taas sitten voi olla toisaalta ajatella niin, että globaali laki ikään kuin suojelee kaikkia ihmisiä tasavertaisesti, että on olemassa tasavertaiset toiminnot. Ja miten mä oon tähän niin päätynyt, niin siis mä oon todella lyhyesti, niin mä oon siis nuoresta pitäen mielestäni ollut tällainen niin kuin rauhanpuolustaja ja ihmisoikeuksien puolustaja. Mä oon ollut 8 vuotta kasvissyöjänä ja vuoden vegaanina siis eläinoikeuksien takia ja vastustanut tämmöistä tehotuotantoa ja ollut mukana mielenosoituksissa Joensuussa ja Jyväskylässä ja ilmastokamppailussa ja maanystävien toiminnassa. Sitten siellä vaan tajusin jossain vaiheessa sen, että suomalaiset on niin pieni kansa ja että tämä toiminta, kun tämä niin häiritsee ihmisiä, kun me täällä niin vallataan katuja ja tällä tavalla, että mikä tämä loppujen lopuksi on nyt tämä hyöty tästä koko toiminnasta. Ja siinä sitten rupesin miettimään sitä, että suomalaiset on esimerkiksi niin pieni kansa, että vaikka kaikki täältä suomalaiset hävitettäisiin tästä maapallolta, niin se ei hetkaisi millään tavalla tätä kulutuskulttuurin kehitystä ja tätä maapallon tilaa. Niin, siis suurkaupungin lähiön kokoinen
alue, tai ihmismäärä on tämä meidän koko kansa. Samalla sen vuoden aikana sitten kirjoitin nationalistisen manifestin, missä mä sitten manifestoin pienten ja uhanalaisten kansojen kohtaloa ylikansoitetussa planeetassa. Ja sitten ikään kuin kritisoin tätä kulutuskulttuuria ja tällaista nykyisen kaltaista kehitystä, missä luonto ja pienet kansat on siis auttamatta niin hyvin hankalassa tilanteessa. Lähtökohta on se, että maapallo on sairas ja siihen pitää soveltaa samantyyppistä hoitoa kuin sairaalle ihmiseen. Se tarvitsee ensiavun, sitten se tarvitsee kunnollisen hoidon ja sen jälkeen se tarvitsee vielä ennaltaehkäisevän hoidon, jotta se ei sairastuisi uudestaan. Maapallon väkiluku kasvaisi näiden käyrien mukaisesti optimistisessa tapauksessa. Täällä se olisi 12,6 miljardia. Ja nyt joitakin vuosia sitten niin mä olen katsonut, että miten tämä nyt etenee, ja se näyttäisi nyt etenevän sillä tavalla, että se menee suurin piirtein tätä keskiviivaa pitkin tämä kehitys. Eli se näyttäisi siltä, että vuonna 2100 ei väestönkasvu olisi vielä pysähtynyt. Joo, mä päädyin tämän tyyppisiin käyriin silloin vuonna noin 1982, jolloin tuottava ala, kun sitä rasitetaan sillä tihentyvällä väestömäärällä, niin muuttuu tämän, muista mikä näissä oli ero, mutta siis joka tapauksessa niin siinä kävi sillä tavalla, että tämä prosessi etenee hyvin jyrkästi ja kaikissa näissä tapauksissa niin se loppuisi täällä niin tämmöiseen nollatilanteeseen. Tämä on näköjään per capita, toi on kokonaisuudessaan per capita. Se tietysti liittyy siihen, että kun väkiluku kasvaa, niin se tuottava ala jo senkin perusteella pienenee. Maailman ympäristön kriisi on kokonaisuus, joka on paljon laajempi kuin ilmastokatastrofi. Siihen liittyy huomattava määrä erilaisia asioita. Mä tulen näiden asioiden vuorovaikutukseen ihan kohta, mutta ensin otetaan tämmöinen pieni luettelo. Mä pidän väestön liikakasvua kaikkein perimmäisenä syynä. Se on syy nähdäkseni sekä sosiaalisille että ympäristöllisille, ekologisille huonoille kehityskuluille, katastrofeille voisi sanoa. Kaikkein turmiollisin asia on minusta lajien sukupuutto. Se on asia, jota on kaikkein vaikein palauttaa. Ja mä en tiedä mikä se tämänhetkinen arvio on. Silloinen arvio oli, että lajeja on 2 miljoonasta 10 miljoonaa maapallolla. Joka tapauksessa niin se sukupuuttoon kuoleminen oli 1000-kertainen siihen nähden, mitä se oli normaaleissa oloissa jo silloin, ja se on luultavasti kiihtynyt. Sitten on tullut tämä ilmastokatastrofi, josta nykyään puhutaan jatkuvasti, sitä kutsutaan ilmastonmuutokseksi, koska se kuulostaa mukavammalta.
ihmisille ei tuli paha mieli silloin, jos puhutaan ilmastonmuutoksesta. Jos puhuttaisiin katastrofista, katastrofit luo niin semmoisen huonon mielen ihmisille, ja se on kaikkein pahinta, mitä voi tapahtua, niin tiedätte. Sitten tulee erilaisia asioita, jotka on osittain sosiaalisia, osittain ekologisia. Vesipula on asia, joka on aivan ilmeisesti edessä ihan lähivuosina tai lähivuosikymmeninä, ja se on akuutti tällä hetkellä suuressa osa maailmaa tietysti. Sitten on tämmöisiä sosiaalisia asioita, kuten slummit suurkaupungeissa, metsien kato, joka nyt näkyy siinä ensimmäisessäkin kalvossa, on uusi juttu. Nälänhätä on tietysti sosiaalinen asia, aavikoituminen on sen prosessin toinen pää. Sitten valtameret on tullut mukaan, tämä valtamerien saastuminen, yksi iso kokonaisuus, joka meillä on edessä. Sitten massamuutto on se, mistä Joni jo puhui. Mä pidän sitä erittäin turmiollisena asiana. Ja mitäs tästä tuli lisää? Taudit. No, niistä nyt ehkä joku Ebola on kaikkein vaarallisimman tuntuisia. Pula energiasta, josta mä oon tänä aamuna puhunut täällä Eero Tuhkasen kanssa ja siitä, että miten tämmöinen voitaisiin ratkaista. Maapallolla ei ole mitään energiastrategiaa, ajatelkaa sitä. Meillä on kaikenlaisia muuta suunnitelmia. Ei ole energiastrategiaa maapallolla. Et miten energiaa käytetään ja tuotetaan seuraavan vaikkapa 20 vuoden aikana. Tämä on aivan uskomaton asia. Ja siinä mielessä esimerkiksi Jonin ajatus maailmanhallituksesta niin on tietysti sellainen asia. Se ei minusta ole oikeastaan mikään uutinen, se on banaliteetti jo, mutta siitä huolimatta se on arvokas asia. Se banaalisuus ei poista sen arvokkuutta. Kristitty tämä kampanja Stop Disaster, että katastrofi on niin pysäytettävä. Sitten jos scrollaan, siinä oli tämmöinen, tässä se haaste on, että kaiken tämän asian, nämä kuvamateriaalit ei ole semmoisia, mihin on esimerkiksi oikeudet, mutta tässä kuvitetaan sitä, miten monenlaisista haasteista on kysymys, ja tämä liittyy todella globaaliin muutokseen, niin kuin tuo pingviini näyttää. Eli tällä kampanjalla me esitellään kahden professorin tekemä aloite YK:n tai tuonne pääsihteerille, joka on siis lähetetty tuolloin. Ja ajatus on se, että me ollaan nyt tilanteessa, there is point of no return. Ja tämän kampanjan tärkein kohde on, millä tavalla me me havaitaan tämä, että tämä on nopeasti kiihtyvä ja niin kun, tämä on se meidän harjavarsi, joka on kaatumassa. Et me ollaan tulossa todella nopeasti tähän kohtaan, jolloin meillä ei ole enää niin ulospääsytietä. Ja tarvitaan toimia nyt ja tarvitaan isoja resursseja, eli tarvitaan ihmisvoimaa ja työvälineitä. Hyvänä esimerkkinä on nämä metsitysprojektit ja esimerkiksi juuri näiden uhanalaisten lajien elinmahdollisuuksiin liittyvät siirtämiset ja muut.
ja ne auttaa meitä toimimaan tätä liittyvää katastrofia vastaan. Ja myös tässä on otettu huomioon tämä paikallisen työvoiman käyttö näissä prosesseissa. Ja todella niin kuin Eero tuossa näytti, niin tässä on kysymys siitä, että 1500 miljardia vuodessa käytetään näihin armeijoiden rahoittamiseen. Ja se määrää todella vuositasolla kuudesosa riittäisi jo sitten Saharan metsittämiseen. Eli kun me ajatellaan niin, että armeijan tarkoitushan on puolustaa ihmisten, turvallisuusstrategiassa sanotaan, että ihmisten elinmahdollisuuksia, sen takia valtio on olemassa ja armeija on olemassa, että mahdollistetaan ihmisten säilyminen, heidän elinmahdollisuuksiensa säilyminen valtion alueella, niin tässä se on sitten ajateltu, että maapallon mittakaavassa. Sturlehtonen, Munnean Unna, Hanno, Hansa, Hilkka, Maritta. Eli jos saamelaisittain esittelisin, niin se olisi tällä tavalla. Eli kertoisin kaikki esi-isät. Eli Pikku Hannun, Hannun, Hansin, Hilkan, Maritta. Ja tämä on minun saamelaisen äitini kautta esitelty. Ja jos esittelisin suomalaisen isäni kautta, niin olisin ihan samalla tavalla esi-isälitaniaan luettelisin. Eli Pikku Jaakon, Benhardin, Akselin, Mari. Voidaan kertoa alkuperäiskansojen yhteyksistä ja siitä, että miten, kun täällä sanottiin, että suomalaiset on pieni kansa, miten saamelaiset on pieni kansa. Se on totta. Meitä todellakin on vain se kaupungin lähiöreuna. Noin rapeat 100 000. Näytän dian hetken kuluttua. Mutta sitten kun olemme siinä isossa joukossa, en muista kenen kanssa täällä juttelin, että kun me ollaan siinä isossa porukassa osana alkuperäiskansoja, niin me emme olekaan mikään pieni katoava tai kuoleva kulttuuri tai pieni häviävä kansansiru, vaan olemme osa 300 miljoonaista ryhmää ihmisiä. Joku kertoi minulle, että joo, just tämän määrän. En sitä muistanut tarkistaa, mutta ajattelin, että se oli noin 300 miljoonaa. 300-400. Joo, jotain siltä väliltä. Niin ja siellä Intiassa oli ne 100 miljoonaa. Kyllä. Eli tarinoita voidaan tosiaan kertoa tällä tavalla. Globaali laki, maapallon laki, maapalloistuminen, eli tämä lokaali ja globaali kehitys yhdessä. No tämä maailman laki kyllä näkyy ikävä kyllä saamelaisten asumisalueilla. Näytän siitäkin hetken kuluttua diaan. Niin se kyllä ikävä kyllä näkyy sekä hyvässä että pahassa. Hyvässä näkyy sillä tavalla, että tämä alkuperäiskansayhteistyö on kyllä tuottanut paljon hyvää. Sehän alkoi vuonna 1975 ja on tuottanut tosi paljon hyvää. Ja tavallaan me ollaan voitu astua toisten kansojen rinnalle, mikä on todella hieno asia, ja käyttää heidän voimavarojansa ja olla osa sitten sitä yhteisöä. Mutta toisaalta esimerkiksi Suomen hallitus, Kataisen johtama hallitus, jo kirjasi tämmöiset Suomen arktisen politiikan strategiat. Ja siellä on ikävä kyllä se, että arktinen alue näin ollen myös tarkoittaa saamelaisten aluetta, Saamen maata, Saapmia, että nämä alueet joutuvat kaivannaisteollisuuden, voisiko sanoa, resurssialueiksi, joutuvat energiatalouden resurssialueiksi ja ovat jo joutuneet. Nimittäin 90-luvulla, kun saamelaiskäräjälakia lähdettiin antamaan, 90-luvun puolivälissä, oikeastaan 95 vuoden puolella jo alkoi tämmöinen merkillinen ilmiö, että suomalaiset alkoivat saamelaisiksi. Todellakin alkoivat saamelaisiksi. Tämä on nyt huomatkaa näkökulmasta, tämä on sisältäpäin puhuttua. Saamelaisen näkökulmasta se, että
paikalliset suomalaiset joukolle julistautuivat ensin lappalaisiksi ja sitten saamelaisiksi ja nykyään statuksettomiksi saamelaisiksi, niin on täysin käsittämätöntä puhetta. Se on valtakulttuurin puhetta, valtakulttuurin sisältä aukeavaa, ei vähemmistön oman saamelaisyhteisön määritelmien mukaista puhetta. Se on siis tämmöinen selkeä diskursiivinen kamppailu, jossa käytetään valtaa. Ja ikävä kyllä hegemoninen valta on suomalaisilla. Eli tämä keskustelu, tämä kamppailu on jatkunut jo 19 vuotta ja tulee jatkumaan. Miten nyt tuohon liittyen, kun mäkin tunnen joitakin tai sen kaltaisia suomalaisia, saamelaisia tai mitä lienee, niin tulee niin aluepaikoilta, joissa heidän, kun he sanoivat, että heidän suvussa on saamelaista. Joo, kyllä. Ja heillä on vielä niin kuin omat poromerkit tai sitten myös ne paikalliset puhut. Joo. Niin onko tämä tulkinta nyt, tämä sun tulkinta nyt on niin kuin selkeästi yksioikoinen tässä asiassa, niin miten niin kuin mä näille tuttaville niin kuin sanon sitten, että pömpöppöä vai mitä mä sanon? Sinun pitää sanoa, että jokaisella ihmisellä on oikeus identifioitua sellaiseksi kuin hän haluaa. Mutta sitten on olemassa myöskin asioita, sellaisia asioita kuin oikeus oman kulttuuriin. Ja tarkoittaa sitä, että vähemmistöllä, kieli- ja kulttuurivähemmistöllä, Euroopan unionin alueen ainoan alkuperäiskansan jäsenillä on oikeus myöskin sanoa, keitä tähän kansaan kuuluu. Ja saamelaiset ovat ikävä kyllä tässä aika lailla yksimielisiä. No, minäpä sanon sen. Saamelainen on henkilö, joka itse tai jonka vanhemmista toinen tai yksi isovanhemmista on puhunut ensimmäisenä kielenä saamenkieltä. Eli näin lyhyt oli tämä niin sanottu kieliperäinen määritelmä, jota saamelaisvaltuuskunta käytti. Sen globaalin lain perustava luonteenpiirre pitäisi olla kai sellainen, että se ei voi olla sen kaltaisia säädöksiä, niin kuin meidän vaikkapa suomalaiset lait, että ne ikään kuin määräävät saman asian kaikille, vaan sen pitäisi olla sellaisia just, että se heijastaa kunkin elinalueen ja kunkin kulttuurin omia luonteenpiirteitä niin, että se jättää sen oikeuden sellaiseksi, että se pohjautuu siihen, kuinka sillä alueella eletään kestävästi. Ja tämän kaltaista kansainvälistä lainsäädäntöä on pitkälti olemassa sitten niiltä osin, kun yhteisöoikeuksia on hyväksytty eri kansainvälisten instrumenttien puitteissa. Ja erityisestikin tämä alkuperäiskansojen taistelu sitten vuosikymmenien kuluessa on saanut edistettyä tämän kaltaista lainsäädäntöä, mutta se tosiaan myös tämä muut paikallisyhteisöt, jotka on eläneet paikallisen ympäristön uusiutumisesta ja biodiversiteetin uusiutumisesta, niin myös heitä koskien tämän kaltaista lainsäädäntöä on kasvavassa määrin tullut. Ja nämä on sellaisia myönteisiä piirteitä ja sen takia tämä yhteisöoikeus näkökulma kiinnostaa sitten tämän globaalin lain suhteen, että se globaali laki ei mun mielestä voi olla niin kuin tällainen valtiotoimijoiden asettama sisältö sillä, vaan sen sisällön tulee olla se, että vahvistetaan näiden yhteisöjen oikeuksia määrittää itse sitä, kuinka he ovat pystyneet elämään sillä alueella kestävästi ja mitä sillä alueella toimiminen edellyttää, jotta se olisi kestävää. No, jos me ajatellaan sitten kokonaisuutena tätä kansainvälistä lainsäädäntöä ja esimerkiksi ihmisoikeussopimusten perustoja, niin näissä molemmissa perusihmisoikeussopimuksissa, tässä KP-sopimuksessa ja TSS-sopimuksessa on tämä artikla 1.2, jossa todetaan siis siitä, että millä tavalla kansojen tulee voida omiin tarkoituksiinsa käyttää luonnonrikkauksiaan. Että se tulee tapahtua niin, että missään tapauksessa ei kansalta voida riistää sen omia elinehtoja. Ja tämä on nyt niin kuin kaikkien yksilöllisten ihmisoikeuksien suhteen tämä on niin kuin perustava lause, koska yksilölliset ihmisoikeudet edellyttää tämän kansojen oikeuksien toteuttamista. Mutta se, mitä tämä lause nyt tarkoittaa, mitä ovat ne kansojen omat elinehdot, niin se on tietysti sitten haastava kysymys. Se on ainakin selvää, että jos nyt ajatellaan vaikka poronhoitoa, niin se ei tarkoita silloin sitä, että sä kaupallisesti omistat poroja,
vaan että se poron hoito on sun oma elinehto. Se on ihan eri asia. Se on jotakin paljon syvempää omuutta kuin kaupallinen omistaminen. Ja nyt, että tämä on niin kuin turvattuna, niin mitä kaikkea se sitten edellyttää? Että minkä tyyppistä on sitten se, että jokin on jonkin kansan oma elinehto? Ja tämän kaltaista lainsäädäntöä mun mielestä olisi hyvä pyrkiä juuri edistämään, jossa nämä yhteisöt voivat itse luoda sitä paikallista lainsäädäntöä niin, että se on näiden YK:n biodiversiteettisopimuselinten niin kuin seurattavissa, että minkälaisia säädöksiä se yhteisö asettaa sen alueen biodiversiteetin käytölle ja millä tavalla se edistää biodiversiteettiä. Se avaa myöskin keskustelua aivan uudella tavalla, koska silloinhan tarvitaan nimenomaan sitä globaalia dialogia kansainvälisestä laista, joka nyt puuttuu täysin. Siis nyt tällä hetkellä kaikki niin kansainvälinen lainsäädäntö tehdään perinteisillä eurooppalaisilla kielillä, joista täysin ulos suljetaan ne merkityserot, joita sitten näissä sadoissa tuhansissa, nyt kuinka monta niitä muita kieltä onkaan, jotka ei ole eurooppalaista alkuperää, että kaikki se, mikä niissä on kestävää ja joka ei ole käännettävissä Euroopan kieli, se on pois pyyhitty, sitä ei ole olemassa. Ja kuitenkin juuri sen nojalla hän on pystynyt elämään kestävästi, ja me ei. Jolloin on täysin absurdia globaalin lain näkökulmasta se, että se globaali laki kirjoitetaan vain kieliopeilla ja kielioppirakenteilla, jotka on käännettävissä eurooppalaisilla kielillä. Nykymaailmassa vallitsee jo tämmöinen globaali laki tai jonkinlainen globaali hallinto, ja että me elämme jo tämmöisessä Orwellin ennustamassa yhteiskunnassa. Mä nyt sitten luen tästä nyt suoraan tätä tekstiä. Englantilainen kirjailija George Orwell visioi runsaat 60 vuotta sitten kirjassaan vuosi 1984 totalitaarisen yhteiskunnan prototyypin. Yleisen uskomuksen mukaan kyseinen vuosi koitti ja päättyi vapaampana kuin koskaan, ja että vapaus on senkin jälkeen vain lisääntynyt, mutta mitenkä on. Tarkastelkaamme ensin lyhyesti Orwellin ennustusta ja sen jälkeen nykyhetken tilaa. Orwellin tulevaisuuden visio kuvaa valtiota nimeltään Oseania. Sitä hallitsee diktaattori nimeltään Isoveli, joka valvoo kansalaisten tekemisiä muun muassa näiden kotona sijaitsevien kaukovarjostimien avulla. Isoveljen vallankäytön apuna on puolueen sisäpiiri, joka käsittää noin 2% kansasta, sekä ulkopiiri, joka niin ikään kuuluu yhteiskunnan ylärakenteeseen. Loput 85% kuuluvat proletariatiin, eikä heillä ole minkälaista valtaa. Valtaa pitävien päätöksiä saa julkisesti arvostella, ja kriittinenkin ajattelu on rikos. Kansanhallinnan tärkeitä välineitä ovat niistä uuskieli ja sekä erilaiset iskulauset, kuten sota rauhaa ja vapaus on orjuutta. Nämä teemat oli toi globaali oikeus, niin tietenkin täällähän mä olin siis Siemenpuusäätiön ja Emmauksen hommissa aika paljon täällä. Sitten oli hieman myös ekalla reissulla siinä Katarinakin ja Rypärin Bransonissa. Siemenpuusäätiö ja Emmaus on fasilitoineet ja ajaneet näitä, kun tuolla on säädetty sellainen Forest Rights Act 2006, joka pantiin täytäntöön. Säädettiin 2006. Täytäntöönpano jatkuu. Niin, täytäntöönpano jatkuu vaihtelevalla menestyksellä, mutta säädettiin 2006 ja pitäisi olla voimassa joka paikassa, mutta ei se ole. Mutta tämä Siemenpuusäätiön ja Emmoksen projektit on pyrkinyt siihen, että kyläläisiä ensinnäkin tiedostaa, että heillä on tämmöinen oikeus, ja sitten, että miten he voivat hakea sitä metsän käyttöoikeutta, eli se Forest Rights Act on, että heillä on oikeus käyttää metsätuotteita perinteisen tavoin, mitä he on käyttäneet, ja saada elanto sieltä metsästä niin kuin he ovat aina saaneet. Mutta siihen liittyy sitten nämä maa-oikeudet, eli siellä on Communal Forest Rights, eli yhteismetsäoikeudet, mikä on ehkä yksi tärkeimpiä asioita, mitä siellä ajetaan, eli
että kyläyhteisö saa oikeuden metsiin, missä he ovat aina asuneet, mutta että he pystyvät todistamaan, että tämä metsä on heidän, että he saavat sitten oikeuden siihen. Mä näkisin nämä alkuperäiskansat, koska he on näitä viimeisten metsien suojelijoita, että kuitenkin nämä metsät tekee loppupeleissä sateet ja ne suojelee kuivuudet, ne pitää sieltä sen kautta biodiversiteetin, että nämä alkuperäiskansat on niitä viimeisiä vartijoita ja sotureita tuolla, mutta he on myös sen tietotaidon, miten tuollaisella alueella eletään harmoniassa ja miten ollaan osa. Mä näkisin, että he vois olla vaikka, tai jos tällaista globaalia lakia ruvettaisiin tekemään, niin sellaisia neuvonantajia myös, miltä tullaan pyytämään niin kuin apua, että miten suojellaan alueita, ja he voisivat antaa ohjeita sitten, jos vaikka armeijan tyypit tai ketkä tahansa laitetaan ennallistamaan maita, niin heillä on kyllä valtavasti tietoa siihen. Professori, joka on niin kuin sen laitoksen yliprofessori, ja sitten hän oli haastattelemassa näitä arivaseja siellä. Ja hän haastatteli yhdessä kylässä kahvilla rikastunutta arivasia ja kyseenalaisti vähän niin kuin arvomaailmaa siellä. Se oli aika mielenkiintoinen keskustelu, mutta hän kuuli sitten, me vietettiin siellä iltaa ja näin, kuuli tietenkin, että mä oon Suomesta, ja sitten innostui siitä, että voitko laulaa Kalevalaa, että hän opettaa Kalevalaa heidän yliopistossaan. Että se Kalevala-yhteys, Kalevala on hyvin kuuluisa mytologia siellä, ja se liittyy siihen, että he ovat kuulleet, että sillä on Kalevalalla yhdistetty suomalaisia ja Suomen kansoja. Ja tuolla Karnuttakkassa niin siellä on 50, koska joku 35 heimoa nykyään adivaseja, ja he ovat ajatelleet, että he jotain samantyyppistä keräisi sitä heidän tarinoitaan ja tekisi siitä jonkun teoksen. Tai yleensäkin, että ne tarinoilla saataisiin yhdistettyä, tarinan voimalla saataisiin yhdistettyä niitä kansoja, jolloin ne saataisiin ne myös taistelemaan ehkä yhdessä saman asian puolesta. Että siellä on semmoinen aika vahva semmoinen metsäkansojen itsenäisyys, taistelufiilis siellä. Ja sitten siinä Kalevalassa niin Veli-Matti uusi tupani kertoi, että tämä Kalevalahan on ainoa rauhanomainen tämmöinen epos, missä niinku rauhanomaiset metsäkansat on enemmänkin sanavoimalla kuin miekan voimalla niinku, raivanneet tiensä, niin he arvostavat myös sitä niinku tyyliä siinä. Siinä missä muurahaista termiitit niin kuin laumoina saa valtavan upeita organisaatioita aikaiseksi, niin on yksilöinä täysin onnettomia. Et jos yksi muurahainen on jossakin, niin se, ei, niin kuin, se erotetaan siitä niin kuin omasta heimostaan, ja sehän ei tiedä mihin se menee, ja ei siitä ole mihinkään. Se saattaa ruveta tekemään jotain, että se niin kuin rupeaa käyttäytymään sille lajille tyypillisesti, mutta ei se saa mitään yksin aikaan, koska se ei ole niin kuin siihen niin kuin orientoitunut. Ja ihmisessä on taas juuri toisinpäin. Että ihminen yksilönä saa aikaan ihan huikeaa taidetta, arkkitehtuuria yksinään ja pienissä yhteistyöryhmissä, mutta myöskin yksinään ja erityisesti yksinään, kun hän kokee itsensä erilliseksi ja erakoituu jonnekin 4 seinän sisään ja katkeroituu ja on ahdistunut ja muuta, niin se luokin suurta taidetta siitä. Mutta massoina saa aikaan tuhoa ja kaaosta. Ja mä uskon siihen, että niin kun tämä luonto jollakin tavalla, jos otetaan mukaan niin kun koko aurinkokunta ja kosmiset säteilyt ja muut, niin jollakin tavalla niin kun myöskin hoitaa sitä asiaa, että tämä ihmisten populaatio jossakin vaiheessa niin kun lähtee laskuun ja
Ja yksi asia on sitten se, että länsimaalainen draamaperäinen kulttuuri perustuu, tai ei perustu, mutta sisältää pitkälti myöskin kuoleman pelon. Ja sen takia niin kuin meillä, se on yksi niin kuin meidän tämmöinen niin kuin, tämmöisen väestöräjähdyksen tai väestön niin kasvamisen tekijä, että meillä pitkitetään elämää sen takia, jos me pelätään kuolemaa. Ja myöskin sen takia meillä tulee enemmän tämmöistä niin kuin kyynisyyttä ja pessimismiä tämän maailmantilanteen suhteen, koska me nähdään nykyajassa enemmän kuolemaa kuin aikaisemmin, mutta kuolema itsessään on luonnollinen osa elämän syklisyyttä ja nyt on tavallaan niin kuin luonnollista se, että ihmisiä kuolee enemmän ja se, että ihmisiä rupeaa kuolemaan jossakin vaiheessa enemmän kuin syntyy, niin että se ei ole mikään tragedia, vaan se on vaan niin kuin, se on niin kuin osa sitä niin kuin luonnon palautumista, että tämä planeetan uusiutuminen ja elpyminen jossakin vaiheessa varmaan tapahtuu sitä kautta, että se populaatio vähenee, mutta se on selvää, että me ei voida niin kuin sitä keinotekoisin konstein niin kuin lähteä vähentämään, vaikka sitäkin ilmeisesti on. Ja näin mä jotenkin näen, kun puhutaan, mitä tuo Ville Mikkokin puhuu, että maalla pitäisi olla oikeus niin kuin tämmöisiin niin kuin, sanotaan dignified tai tämmöisiin niin kuin, sellaisiin yhteisöihin, jotka sitä ylläpitävät tai elävät oikein sen kanssa. Ja nyt meillä ei ole niitä ja meillä niin kuin, tässä meidän omassa kulttuurissa ei ole oikeastaan mitään niin kuin, yhteisöjä, mutta kuin työyhteisöjä ja vapaa-ajan yhteisöjä, jotka kaikki elää niin kuin riippumatta tavallaan siitä elinympäristöstä, koska meillä on tämä öljy tai joku muu voimanlähde ja koneet sen voimanlähteen avulla. Mutta joo, mihin mä nyt tästä sitten pääsisin, että pitää päästä tuohon globaaliin lakiin, niin jotenkin mun semmoinen yksi olo, joka aiheutti sen, että kun mä oon niitä yhteisöjuttuja touhunut paljon ja Intiankissa on järjestetty tällaisen edekoulutuksen ja yhteyden tavallaan tähän Global Economics Networkiin ja näitä adivase-piirejä mukaan niin siihen koulutukseen. Ja se juttu nyt jotenkin on mennyt eteenpäin, mutta kun nyt ei itse oikein voi olla siellä, niin on ihan niin kuin no, kuitenkin se prosessi, että saadaan niin kuin silta rakennettua niin kuin tällaisten uusien modernien ekoyhteisöjen tai ekokylien ja tämän perinteisen niin kuin, perinneyhteisöjen, joissa vielä on jäljellä se kestävä perintö, siis, jotka pitkälti on alkuperäiskulttuuria, metsäyhteisöjä. Et miten rakentaa tätä siltaa? Tämä on ollut semmoinen niin kuin pyrkimys, mitä mä oon halunnut, että joku aloite, että tämä globaali laki, onko se voi olla myös globaali aloite, tai mä en tiedä, onko se lakisana oikein tai niin edelleen, mutta joku tämmöinen niin kuin ohjelma, visio, joka niin kuin loisi tavallaan oikeutta just sille, sanotaan maan oikeudelle, niin kuin kestäviin yhteisöihin ja kestävään yhteisöelämään ja kestävään kulttuuriin. Että voisi synnyttää semmoisen niin vähän niin kuin ylivaellusreitin ohi niin kuin näiden kansallisvaltiohistorian vaiheiden, että kun se yhteys aikanaan on ollut olemassa. Myytit on monessa suhteessa yhteisiä niin kuin myös Suomessa ja tuolla ihan Intiaan asti ja koko tuon niin kuin alueella. Ja tavallaan niin kuin se rauhan silta ikään kuin läpi Ukrainan ja näin, niin kaivettaisiin niitä juuria niin kuin läpi sen erottavia niin kuin historian vaiheita, joissa on syntynyt nämä niin kuin sukujen keskinäiset katkeruudet. Et jos nyt puhutaan, niin kuin, että tarvitaan armeijaa, että on niin kova kriisi, että se on niin kuin linnasteinen tämä uhka, mikä meillä on niin kuin siihen, että mihin ennen on tarvittu. Niin kuin, että se on niin kuin sodankäyntiin rinnastettava, että meidän on torjuttava niin kuin tämä ikään kuin ympäristökatastrofi. Niin mun mielestä siinä, niin kuin, jos katsotaan
siis mä kokisin ihan upeana sen, että meillä olisi semmoinen, sanotaan vuoden palvelu tai osallistuminen siihen niin kuin, ikään kuin omavaraisemman elämän oppimiseen tai siihen niin kuin, sen perinnön, millä tullaan toimeen näillä kulmakunnilla niin omasta maasta, niin sen ymmärtämiseen. Ja mun mielestä se olisi aivan hyvä, että myös pakolaiset, ennen kuin ne saa mitään spettaria tai paperia siitä, onko ne hyväksytty Suomeen vai ei, ne olisivat velvoitettu tutustumaan tähän mahdolliseen tulevaan ikään kuin isänmaahansa niin kuin sitä kautta. Tämä on niin heitto vaan tuohon, että mun mielestä niin toi herättäisi myös suomalaisia, jos tuommoista ryhtäisi vaatimaan, että pakolaiset oppimaan suomalaista. Siis tämä on mun näkökulma niin tähän niin laajemminkin, että juuri niin, että siis jotta se paikallisuus tässä ikään kuin globaalissa perspektiivissä, meillä on globaali perspektiivi, niin kuin, puhutaan globaalilaista tai hyvästä elämästä, puhutaan siitä, että vaikka ilmastonmuutos niin kuin edellyttäisi sitä, että paikallisesti niin kuin monimuotoisuutta pystyttäisiin vahvistamaan, niin se edellyttäisi niin kuin yhteisöjä, jotka osaa sitä ja jotka ylläpitää sitä niin kuin metsäekosysteemin monimuotoisuutta ja pystyy sitä niin kuin kasvattamaan ja elämään siinä ja siitä niin permakulttuurityyppisesti, niin se on, ja siihen on niin kansainväliset oppimisen verkostot jo niin tarjolla, niin sen kytkeminen tähän ikään kuin ilmastonmuutoksen torjumisen perspektiiviin sillä, että vahvistetaan hiilinielua ja vesikiertoja ja saadaan se tasapainottumaan tuo ilmasto, niin se on niin yksi yhteen tämän ikään kuin sanotaan monikulttuurisen paikallisuuden perspektiivin kanssa, jolloin niin kuin se paikallinen perintö on se, mikä on niin kuin yksi juuri, kenen tahansa, joka tulee asumaan jollakin alueella, niin sen pitäisi oppia ymmärtämään, mikä on ollut se paikallinen perintö, joka on elänyt niistä elinehdoista. Niin tämä on mun mielestä semmoinen niin kuin ylitsepääsemätön kohta, minkä takia niin kuin, että vaikka meille tulisi vierasperäisiä kulttuureja tänne, niin mun mielestä heidän velvollisuutensa olisi oppia ymmärtämään niin kuin nämä perinnöt. Sitten ne voivat antaa omasta perinnöstä siihen myös jotain. Ja me voimme oppia myös muualta jotain. Ja silloin se ei ole kysymys niin kuin tavallaan joko tai, mutta ilman niin kuin sitä maayhteyden oppimista, niin sitten me edelleen ollaan niin kuin etnisessä sodankäynnissä jotenkin ihan turhaa. Tämä oli niin tavallaan se, mihin mä halusin myös tulla tässä.